Luuletko se jo se, että toi uppoaa? Mä oon varmasti. Sano hei hei isällesi. Ja nyt ne menee tonne päin. Niin. Menee sinne. Joo, menee sinne. Nyt Markku yrittää piellä kädellään vesisuihkua. Oi hirveetä. Minusta tuossa on nyt joku ongelma. Leija ryhtyi pelastamaan. Nyt ne menee tonne päin. Ei se nyt huolestuttavaa syvällä uineilla ulkoavalla veneellä. Ihan ympäristöllä. Niin. Nyt kannattaa ottaa. Ehtiikö ne enää rantaan? Näkyykö sulla Tuomiokirkon tornin kuvassa? Niin, Varmasti ei. tuollahan se. Tuomiokirkko on mun mielestä aina jotenkin ihan eri paikassa kuin mitä siitä luulisi. Esimerkiksi se ei ole kylmää se vesi. Apua! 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 Te näittekö se niin kuin, että se nyt on ikään kuin jotain vahinkoa? Venä! Onko tänne rannalle, niin kaidetaan sitä puolet vedestä pois. Joo. Sakallisesti se menee vettä ulos. Markku ottaa jalkakylpyä. Varmaan silleen paras. Ja sitten toinen vaihtoehto on avata tuo tulppa ja pitää sitten sille, että se sieltä perästä. Tuo edellä tänne vähän tähän näin. Voisiko nyt vielä kokeilla? Niin mä tuon kerkesin nyt. Näytä itsesi. Otetaan tuo pää tänne tähän päälle ja sitten tulppa irti. Katsotaan, onko siinä mitään muuta. Tuolla. Toi. Ja toinen. Veneilyharrastuksessa veneily on itse asiassa aivan kaikki muu on niin väistyvää. Se nyt suoritetaan nyt veneilyä. Katsopa Jousi, minkälainen lähti tuonne nyt tommonen äänekkäämpi vesi. Kiveksen päälle mennä kuitenkin nyt seisomaan. Niko käy. Joo, virisee iloisesti vielä. Että uikkarit päällä ja sitten yksi koko ajan äyskäröi täysillä. Ei. Ja muut kattoo maisemia. Niin. Levollisesti. Vägerhuolto. Mutta tää on elämää. Ei se niin ihmeempi asia. Minun mielestä Meillä on sellaista aloittelijan tuuria ollut tässä, että eka